Musiikki ja tanssi on hirveän hyviä keinoja sisällyttää eri elementtejä omaan arkeensa. Musiikki noin pääpiirteissään on tosi vesielementtiin liittyvä juttu, mutta riippuen, että minkälaista musiikkia kuuntelee, niin voi hyvin tuoda esimerkiksi tulisia latinorytmejä elämäänsä, voi saada hyvin semmoista maadottavaa bassoa tai viidakkorumpumaista tunnelmaa, voi tuoda ihanaa ilmavuutta melodioiden kautta, tai sitten tuoda erilaisia tunteita esiin, jos haluaa elää niissä ja oikein sukeltaa syviin niihin sitten taas näin niin kuin vesielementin kautta. Ja myöskin tanssissa, riippuen siitä, minkä musiikin mukaan tanssii, niin